Terve kaikki, Aave1 Pro täällä. Pelataan Happy Rockojen kanssa tämä tämä Lucky Block PvP. Mutta me ei toisia vastaan, vaan me kaksi vastaan Ender Dragon PvP. Joo, ja mä nyt aloitan. Please. Joo, oota, noniin. Ja oikein mahtavaa päivää tässä teille kaikille. Se olen minä, eli Happy Rockoja täällä pelailemassa lisää Lucky Blockia. Me taistellaan tänään Aave1 Proon kanssa Ender Dragonia vastaan. Ja aloitetaan varmaan näillä blokkien hakkaamisella. Eli meillä on täällä 10, no sanotaanko nyt 15 ihan peruslakiblokkia. Sitten meillä on crafting table, timanttipikki, 10 omenaa, sitten 5 verilaki tätä blokkia ja 5 very unlucky blokkia. Mä jotenkin ahistaa nuo unlucky blokit, kun ne on... Mä en vaan pidä niistä. Hei, mut mennään seinästä läpi nyt, koska meillä ei ole muuta paikkaa, no niin, tästä pääsee ulos. Miksi? Nehän voi tehdä täällä. Mut sitten jos ne räjähtää. Mulla... Joo, mutta availlaan silti täällä, koska ne voi räjähtää siellä. Okei, no kuitenkin. Elikkä mä aloitan tästä, mikä blokki tää nyt onkaan, ihan sama. Laitan tuo vaikka tuohon. Ja... Ai niin jo. Mitäs hitsiä? Joo, sä saat heti timublokin, ihan kiva. Mitähän mä tollakin pitäis tehdä Ender Dragonia vastaan? No tuolla Sä voit tehdä siis... sä voit tehdä tosta mieka. Käyt hakee tuolta Hoi, mä sain bovin. Sä saat tuolla Lucky-bovi, kannattaa kattoo. Mitähän mä sain ruokaa myös. Hei, kattokaa Aave1 Pro katsojat mitä mä sain. What the f... Mitähän sä tollakin teet? En tiedä. Oh, kato mitä mä sain. 5/5. Mitä? Mua vähän ahistaa nyt tuo blokki tossa. No säkin sait sama. Hei! Timu-armorit. Mistä nää? Ai saitko minkälaisia? Katopaa oliks ne verilaki. Verilaki sitten. No. On laki armoria. Jätkö se rautablokki? Kuuluu tästä äänestä. Miksi sä haet taas timublokkia tuolla vielä? En mä jaksa, sä saat hakea jos haluat. Ei kun mä oon miksi et säkään hakea? Okei, mä sain toisen tämmösen heti. Mulla on onni tänään. Parempi onni kuin... No, en oo sanoa voitin. Mutta siis niin, tänään me taistellaan Ender Dragonia vastaan. Kaikki varmaan ties ton jo. No. Mitä tuli? Mitähän nuillakin pitäis tehdä? Okei. Well. Well, this is your problem. Okei. Mä sain Lucky Potionin, mikä on OP. Mä sain ongen, jolla en kyllä tiedä mitä mä tekisin sillä. Se on varmaan Lucky. Mitähän mun pitäis tehdä TNT:llä? Räjäyttää se Ender Dragon. No se varmaan osuis siihen. Timuja ja saakelisti kaikkea kamaa. Oikeesti? Ihan oikeesti. Oikeesti! Pikku se oli onnen chesti. Mitä mä... 3 lakiblokkia ja... Oikeesti? Siis tää trollaa mua niinku tahalleen. Mitä mä tekisin hevosen armoreilla? Pistät hevosen päälle. No niin, mä sain tällaisen. Mikähän? Mitäs? Nakkaa valikko sinne, niin sä voit saada jotakin. Jopa. Hoi. Eli sun kuolema. No... Oho, meillä on muuten yksi. Komentojen on laittamatta. Game. Rule. Keep. In. When. Ry. True. Noni. Mihin mä räjähin? No, inventory. Inventoru. Se on ry. Noni. Onko ne mun... Tiedätkö missä... Kato mitä mä sain. Tuu kattoo mitä mä sain. Okei. Ootas hetki. Oh yeah. American fucking... Näet sä? Mä näen sen. Joo.
Katso tätä mun ihanaa pyramidia. Mulla vaan katos mun kaikki kamat. Ei voi mitään. Sun pitää hakata lisää lakiblokkeja. Mulla ei oo enää niitäkään. Mitä kaikkea sulla oli jäljellä, muistat sä? Lakiblokkeja 13 kappaletta ja... Ihan niitä peruslakiblokkeja. Joo. Ja sitten oli niitä unlucky-blokkeja niinku defaulttimäärä ja... Okei, ota kreatiivita. Bobby! Bobby! Bobby, voitko mennä perseeseen? Ei pysty. Ei pysty! Miksi sä tapoit Bobin? Bob oli Bob tappoi muut. Bob oli mun kaveri! Bob tappoi muut. No, so... Älä tapaa sitä, se on mun kaveri. Tapaa, mä saan sieltä arvoria. Se on hyvä ystävä. Se on mun hyvä ystävä. Eikä ole. On. Se on villageri, eikä ole. Villagerit on ollut ilkeitä meillä. Ova. Tapan. No muakin ammutaan. Ihme mobit. Takkia. Keneltä kuuluu? Time. Set. 5 YKK näin. Oh, no niin. Ei spideri. Mene pois. Mä näen Bobin. Bobi, mä tuun. Bobi, mä yllätän sut sun selän tak. Ai en yllätäkään. Creeperi! Can you go fucking way? Mistäs hitsiä? Mä menikin puolet elämistä, kun mä hakkasin ton kyltin. Missä se hakkaa? Tuolla Bobi. Terve Bobi taas. Mitä sulle kuuluu, ystäväni? Voisitko sä kuolla ystävällisesti? Bobi! Kuole! Mä sain sitä helvetin! Helvetin? Helvetin. Tyyppi sai mobilta helvetin. Haluat sä tämmösen asua? Onks noita droppereita? Dispensereita, koska... Mun pitää kyllä käydä hakkeen itelle vähän lakiblokkeja kreatiivellä. Ne lakiblokit mitä sulla oli. Hei, haluat sä tuo laki helvetin? Mä voin heittää sulle. Mulla on laki helvetin tossa. Koska mä sain Bobin helvetin, niin tossa on tommonen. Nyt mä avataan nää peruslakiblokit tästä. Työnteitä en tarvitse. Netherstar. Mä sain. Mulla on lakilekkissä. Katsotaan, onko se paremmat lakilekkissä. Montako mä saan ottaa? Ota, mitä sulla oli. Ei täällä on kuten sulla vielä... Kaikki se on tätä ollut. No niitä verilakiblokkeja sulla ei vissi ollut enää. Niitäkään mä en ollut käyttänyt. Mä olin käyttänyt pelkästään näitä normaaleja. Eli sulla sä saat niitä 13. Niin. Eli laita niitä 13 itselläsi nyt. Miksi sä nakkaat ne ulos? Voisit laittaa ne 13 vaan sinne sun inventoriin. Mä vaan jaksa. Herra Minecraft Nero. Niin. Otetaan. Noin. Herra Minecraft, herra Nero. No niin. Jatketaanpa tätä avausta. Nyt avataan näitä normaaleja taas. Normaaleja keissejä. Se. Ovak! Avalauta sieltä vanguardia. Vanguardia totta kai. Mihin mä tarvin noita mikä jukeboksia? Hoi, Timurmurit. Hulma. Mut hei, mulla olisi sulle täällä pikku ylläri. Katsopa sun inventario nytkin muuten. Siellä on semmonen pikku lakihelvetti. Mä en näin sen, mä heitin sen pois. Miksi? Mä tarvis sellaista. Okei. Miksi mulla on huono kokemus näistä kaivoista? Osa voi olla hyviä. Kiinni. Nyt juokse. Sait pottuja. Myrkyllisiä perunoita. Myrkyllisiä perunoita. Tää on perunoita! Anvilit tippu mun päälle. Unlucky potion. Mä heitän sitä tällä unlucky potionilla. Ketä? Ender Dragonia sitten. Joo, katsotaan mitä siinä on. Mua hakataan. Oikeesti me pois. Mitä? Nyt on täällä vähän isompi slime kuin... Eikä hiukan. Lyö sitä. Hei.
Tuolla on joku omat armorit, joku Timu-armorit päällä. Mistä tiedät? Meitsi löi sitä, eli meitsi menetti niinku 5 harttia. Sillä oli Thorns Timu-armorit päällä. Okei. Toinen rakanan muna. Mitähän niilläkin pitäisi tehdä? Älä multa kysy. Jotain mitä me ei voida tehdä. Terve! Voitko mennä vähän kauemmas? Tänne on jotain potioneita spawnannut. Mitä? Mä sain mun toisen Lucky Potionin. Jos sä et saa Lucky Potionia, niin mä voin Mä sain tollasen sienen. Minun tietääkseni sienet on... Lue se teksti, fuck. Miksi ne on kaikki seuraa mua? Menkää Lue pois. se teksti sieltä. Kuolema. Siistiä. Muillakin pitää. Me ollaan flatissa, niin näin varmaan näitte kun kuolin äsken. Mitä? Oh fuck! Slimeet, menkää pois! Suutieteitä! Oho, fuck. Terve, Kiantti! Se ei tapaa sua. Tappaa, kato. Oi, nyt se tappaa sut. Ei tapaakaan. Terve. Hyvä ystävä. Mä avaan sun vieressä seuraava blogi, kun se oli ihan Mä en halua nähdä, kun sä avaat sen chroma-keissin. Mä kuolen jos. Mä avaan sen näköjään nyt chroma-keissi. Kato mitä mä sain. Ilmeisesti. Mä oon avannut mun kaikki chroma-keissit jo. Siis mä avaan sinne kaikki verianlaki. Mä en oo käyttänyt. Lucky Villageri. Kato mitä sitä voi saada. No ei pysty oikein. Mä haluan saada ton mun Timu-blogin. Mä en halua pahaa teille. Entä jos haluan? No niin nyt lähtee Unlucky Block. Mä en availe vielä. Katsopa jos sun inventori on, onko sulla siellä. Hei sulla oli 5 verianlaki blokkia. Ota ne kaikki 5 verianlaki blokkia. Miksi? Sä avata ne kaikki ne, mitä sä saat. En oo hullu. Nuo pois. Oh fuck! Oi, jätkä tyyppi kuolee vaan. Nyt hiilit kasvakaa takaisin, niin mä voin mennä haastamaan Ender Dragonin. Saakeli slimeet. Nyt. Unlucky Block. Miksi sä oot jättänyt tänne kultaisia porkkanoita? Voi vitsi! No ei niillä tee mitään, mä kuolin. Niitä voi syödä ja niistä saa ihan hirveästi ruokaa takaisin. Niitä voi syödä. Ja mun kamat vaan katos. Ei kadonnutkaan. Koska meillä on... Joo. Jatketaan seuraava. Keep inventory. Bob! Me pois! Bob! Mulla on niinku... Sä sitä hyvä armori, mä saisin siitä kypärää. Mulla on 20 limeä perässä ja sitten tommonen ihme Bob. No Bobia on ihan hauska, että sä sanot sen sun vanha kaveri, mitä varmaan tunnette. No niin tunnetaankin. Vuosien takaa, vanha kaveri. Mutta silti haluaa tappaa sut. No ei halua, se haluaa vaan tulla pussailemaan. En pidä siitä. Me pois. Hyhi! No se on homo. Oottaks te homoi? Se on homo, en minä. Ai. Okei. Menkääs limeet pois häiritsemästä. Mä haluaisin nakelemaan tonne turhaa tavaraa. Mä aloisin niin heittää Unlucky Potionilla sitä. Hei, onks sulla miekkaa tai mitään? Voit tulla hakkaa ton ihme Bobiin. Sulla on pikkaksi. Ai mikä pikkaksi, en tiedä mistä puhuu. Missä se sun Lucky Villageris on? Siellä jossakin. Siis siltä olisi voinut saada vaikka Lucky Sverrin. Jee. No entä sitten? Siis sehän on Lucky Sverrin ihan OP. Mä vähän lensin. Lucky Villager. Käydäänpäs katsomassa mitä tämä Lucky Villager tarjoaa. Unlucky Squidi. En pidä siitä. Mitä on muuta? Se on tämmönen kakkapää, joka tarjoaa. Voi perse. Paska, pää perseelle. Hei, miksi et laittanut blokkia siihen päälle? Ei mulla ollut mitään blokkia, enkä mä lakiblokkia. Kakku! Piisus siellä. God damn it! No oikeesti, mä käytin mun kaikki on mulla vielä yksi verilakiblokki. Noniin. Ja mulla on poison. Yes! Lakipotioni. Mulla on 2. No niin, lähetänkö? Ei vielä, mä en oo vielä hakannut kaikkea. Veri Unlucky blogista. Kultablokki. Terve. Miksi täällä on hirveesti lepakoita? Arveja ja
niinku siis movia nuolia. Mitä paskaa. Ja viimeisenä se viimeinen, mutta ei vittumaisin. Vähän rossakoilla. No mulla on ainakin kultaa. Mä voin tehdä ainakin kulta-armoria. Hei, avataan kumpikin vielä 5 verianlakia. Siis verilakkiblokkia, koska... No heitäpä mullekin. Joo, metsi menee game mode. Ykköseen ja... Tuut sä tänne mun allenne. Joo. Mua kyllä 2 bobia ahistelee mua. No, kuka tuolla ja tuossa? ei se nyt ei ahistele sua. Älä lyö! No ei se... Oi Noniin. vittu. Sä löit. Tuosta tulee 1, Onko ongelma? 2, 3, 4, 5. Hei nyt mun pitää heittää jotain pois. Enderpearlilla en tee ainakaan hetken mitään. No niin. 1, 2, 3, 4, 5. No niin, tosta tulee vähän... Ei täällä sulle vielä blokkeja. Mulla on invi täynnä. Tosta tulee vähän pitkä, mutta siis... Ja heinäpaaleja. Bobit, lopettakaa tuo mun seuraaminen, mä en jaksa. Mulla on onnea. 3. lakiblokki. Koiria! Experience. Mä sain ne 5 koiraa. 5 koiraa auttaa, tiedätkö missä? Bob. PvPssä, mutta siis... Bobit kuolkaa. Oh yeah! Katoppa nuo mun koirat tappaa Bobin. Mä sain nahka-armori. Olen tyytyväinen. Oh yes! Toi oli ihan helkkari hyvä lopetus. Me kultablokkeja. No niin, mennäänkö nyt hakkaa Ender Dragon? Ei. Craftaaminen vielä. Mulla on ainakin tosi paljon craftattavaa. Jos sulla ei oo, niin sitten ei voi mitään. Mä menen hakkaa Ender Dragonia. Älä mene vielä, kun joudut venaamaan mua. Oho, no mullahan on timantteja. Mä voisin tehdä tosta... Mä koitan sillä välissä selviytyä täällä mun lapiolla. Chestin ja... Mitä muuta tuolta puuttuu? Otin Timu Chestin itselle, pistän päälle ja... Se toinen Bob on jossakin. Mä ja Timu kengät. Nää slimet on ihan urista. Se pystyy tekemään vielä... Ei jumala, onko sulla puuta? Ei. Goddammit, mun pitää käydä vielä kreativella. Ai. Tuo toinen Bob on vielä elossa. Kummatkin. Oi hemmetti. Mä en jaksa noita bobeja. Bob kuolee. Bob, pyöri roskiin. Kuka? Oikeesti. Äkkiä enchantti table. Sitten enchantetaan miekka 6. levulla, huono. No niin. Chesti ja... Bob has been dead. Mennään nyt ihan hetki. Mä hakaan tuon toisen. Protection ihan hyvä ja... tästä chestistä tuli ihan hyvä. Mikä näistä on paras? Tuo ehkä... Oota. Mennään nyt sekkailemaan mun lakiboussini. Hemmetti kun se Bobi... Mä oon saanut pelkästään Bobeista näistä ihme... Noniin! Mennään nyt hakkaa se Ender Dragon. Okei. Painat sä sitä Summoned Ender Dragon. Ja tee... Eikä se tuu TP itseskin sinne. Ei, kannattaisiko ensin kuitenkin spawnata se, kun sun pitää kuitenkin juosta takaisin spawnaamassa. Hei! Mä heitän sulle vähän armoria. Hei! Pistä tohon se sun crafting table maahan. Niin Miksi? mä teen sulle vähän armoria. Koska mulla on... Lainata sulle Joo, mulla ei oo crafting ihan table. jumalattomasti timui. Mä teleporttaan. Älä vielä! Ei hitto. Ei sulla oo mitään blokkeja. Tuu äkkiä käymään täällä näin. Miksi et sä syö? No sä keskeytit mun ruokailun. Mä teen sulla... Jätkä keskeytti mun ruokailun. Ei hemmetti, nyt kuole. Mä teen sulle noin. Kiitos. Mä teen sulle noin. Kiitos Limet. Nyt mä oon niinku niin iloinen. Hei no niin, tupa tänne. Missä sä oot? No, kato. Mene sinne sisälle. Ai minne? Sinne just. Mene sinne sen jutun sisälle, sit mä annan sulle vähän armoria.
No vähän parempaa, niin vähän säkin panet sinne Ender Dragonia. Kato. Tosta saat tommoset, tommoset ja tommoset. Please, mitä mun näillä pitäisi tehdä? Tosta noin nuo. Okei, oota hetki. Mä otin Nyt, vi? se on inventori tää. No niin. Noniin, ollaanko me valmiita? Ei vielä. Noniin. TP sä itses, mä tuon se Ender Dragon. Noniin, mä summonaan. Noniin, mennään. Se ei toiminut se summon. No mitä? Se summonien juttu ei toiminut. No nyt meidän pitäisi se vetää 1v1. Ei vielä. Koska mä muutan vähän sitä kommandia. No. Ja sä et jaksa ottaa 5 sekuntia. Jaksan. Etkä jaksa. Tuu takas. Mä voin laittaa mun unlucky potion jo päälle. No voi ihme. Tiedätkö miten tää homma hoituu? No. Lähdetään vähän. Ender Dragon. Oisko nytte? Teepä mut sinne. Ota ihan kohta. Et sä osaa... Voi helvetti! Älä vielä, mä tuun kreatiivella sinne. Älä vielä summonaa. Mä en edes tiedä toimiiko tää. Mä tuun nyt kreatiivella sinne. No niin, ota mä tuun. No niin. Okei, ei toimi vielä. PLZ oikeesti. Tää on täynnä slimejä, miksi? Ota. Nyt. Joo, mä kuolen. Oikeesti, mikä näillä slimeillä on? Nyt käypä painaa sitä nappia. Ei vielä. Oota, siinä on niin kuin mä feilasin. Sen ei saa kirjoittaa vissiin isolla sitä sun. Voi helvetti. Oikeesti. Mä varmaan sen aikaa pitää ottaa, että saadaan tää toimimaan. Ei me varmaan pitkään. Juu, meillä ilmeisesti nyt tää Ender Dragon niinku vähän toimii. Elikkä pitäisiköhän meidän vaihtaa nyt se modi, game modi? Oho, vois sulla itekin ottaa game modi. No niin. No niin, Ender Dragoni. Tuuhan tänne pakkaana. Se on kohta kuollut. Oikeesti? Mä oon tappanut sen. Oikeesti, miten tuossa Joo. menee noin vähän aikaa? No, niin. Mutta näin, tästä nyt keräillään nää expat. XP! Hei, miksi sulla on kreatiive päällä? Ai ole ei kreatiive, et voi todistaa mitään. Äijä lentää. En lentänyt mihinkään. Joo. Lensi pizzeria. Pizzeria Mitä? lensi. Minä lensin pizzeria, ostan pizzaa. Pistä se kreatiive pois päältä! Ai mikä kreatiive, en tiedä mistä puhut. Pistä oikeesti kreatiive pois päältä. Mä hyppään vähän kauemmas ensin. Mutta joka tapauksessa moro kaikki, elikkä tämmönen PvP tämmönen erikoisempi PvP. Me vastaa Ender Dragon PvP. Jos sitä PvPksi voi laskea edes. Niin. Mutta moro, nähdään ensi kerralla.